On toinenkin kuorma jokin paattuttu. Tuohon tuo jätelaitokselle. Lähtää tuota imuriaato tuolta niin hittaasti. Käyvä se tankkipaikka ehtimessä, minkä minä tuota eilittäin löysin. Eilen löysin täältä keskustan läpi tuolta ja huitasin Google Mapsin kanssa. On se vaan komia kivivuori tuolla. Pitää tuosta leikata ja zoomata vähän sen tuota. Tän näkyypi. Oho! No, hakepä nyt kartta. Perkele se sammutit. Missä tuolla näkyy Volvon kyltti, joo. Volvo ohjaa, minä ajan. Joku nikkaluokka lähtee tuon. Se tuo, mikä tuossa eessä näkyy, tuo kaivos, niin se on vissiin Kiruna-vaara, vaan mikä se on tuo nimeltä. Ja tuolla toisella puolella kaupunki, josta se... mikä se on? Luossavaarahan se on. Luossavaara, niin siitähän ne tulee. Luossavaara ja Kiruna
vaara aktiepuulaakeet, eli LKAP. Nuppiautolle täällä olisi homma. Voi herranen aika, näitä sitä riittää. Ihan sama minne täällä menen eilettäni, niin kun ajon tässä ympäri kaupunkia. Ihan sama mitä tietä ajoin, niin aina tuli joku nuppiauto vastaan ja monta hipperäkkiä. Tuossa oli palolaitos, kyllä minä nyt ihan oikeaan paikkaan löysin. Miten se kääntyy itsestään tuo kamera tuonne? Pettääkö se tuo mikin vastaan otistautua? Sieltähän lähtee joku ja ei sillä pillit ollut päällä näkyy. Eikä pala hälytysvalotkaan tässä tienlaijassa. Pitäis varoa. Tämä on aivan täynnä kaikkea. Pikkuputiikkia ja verstasta. Se on aina näissä reissuun tai outoon paikkaan kun lähtee, niin se on ei kestä alle puolen tankin päästä polttoainetta, niin se on lähettävä kahtelemaan, että löytyy varmasti yksi polttoainemittari. Joku turva kuitenkin. Siinä on Kirunan Volvon verstas, jos joku rahtireiska täällä tai kukaan vain kuorma-autolla kulkee. Täältä löytyy. Siinä on yksi vanha malmiautokin, on mennyt vaihtoon. En ole kerennyt katsoa, että paljonko oli kilometri. Oliko siellä autoa tankilla tullut? Se oli semmonen tyypillinen ruotsalainen D-piste, että se vain on laitettu johon pihan nurkkaan se mittari, ja se nyt Kirunassa sattuu olemaan tämän pihan nurkassa. Ei tuu ketään takkani, niin muistanut vilikkua laittaa päälle. Tämä vangalla, kun se vasemmalla puolen tankki, niin se on monessa paikkaa väärin. Väärin joutuu aina ja joutuu ouvosti kiertelemään ja kaartelemaan. No vasi. Otetaanpa siitä vähän tuota kaasuöljyä. Tässä oli niin mahdoton polttoaine, että tässä pihalla se mulla piti eilen. Kengät puhistella melko hyväksi. Mikä se oli se numerotus? 1. Melko hyväksi kengät puhistella, kun ja lattiamatto, kun ennen kuin ne polokimetkin meni perkele niin liukkaaksi, kun siihen vissiin on vähän lirahta. No eikä tämä jää lukko, jäi vähän tuo eidetti. Kahvasta näkyy tuo. Tuo. No. Siinä joku asentaja. Asentaja jätkä transporterilla tuli kytikselle. Ei se pysy tuossa, se on tuo saatana. Tuo musta kahva, mikä on tuo kouru tässä alla. Tuo kahva tuossa, niin se on irti toiselta laijalta, niin se ei jaksa. Se jääpi niin vähän tuo, tämä lukko tuota kiinni tuohon, että se ei jaksa pitää. Taas on noussut polttoaine. Vähän aikaa se kävi, että oli 17, mitä ruunua se oli.
17 ja 6 se on. Nyt te on jo 19.48. Mä nostinko ne sen takia, kun alkaa hiihtolomaa sun muu. Se on pikkuhiljaa noussut. Se on pari viikkoa, oli 18 ruunua ja 18 ruunulla alako hinta. Siihen vähän ööriä päälle sitten vielä joka viikko vähän lisää. Täällähän ei nosta kuin kerran viikossa. Maanantaina tulee hinta, niin se on koko viikko. 7 päivää vuonna. Oon tainnut mainitakin joskus. On siinä teollisuushallia vaikka. Minkä näköistä tässä? Ja taas menee koukkulava vaihtolava autotus. Montakohan niitä jo tässä mennyt, kun minä olen tankannut. Ja mahtaa samaan virman vehkeitä olla vielä hyvän lisäksi, kun oli tuo valakoinen ruutulippu kaikissa. Melko semmonen kylmännäppää tuuli on. Mitä sitä 9 astetta, kun sitä oli pakkasta. Onko täällä missä sieltä vappasti liehuvaa lippua? Tuossakin on vieressä nuo liput tangossa, vaan siinä on ylhäällä vielä se rautatanko, missä se roikkuu tuo lippu, niin nehän on aina suorana. Mutta melko lailla ne lepattaa tuossa. Loppuun 400 litraa pitäisi mennä. Menneekö? Ei saatana, nyt alako kohi. Tuolla on jo 500 litraa. Menneekö sitäkään? Ei mene sitäkään. Mä oon mennä 330 litraa. Selli on tuossa viereen, ja tässä on useampia näitä teollisuusalueita. Tai eri nimiä siellä. Niin. 330 litraa. 333. litraa siirretään mä niin päässeet. Että nuo tuntuu vähän puhistuvan nuo kengät, kun hierot. Jäätikkää vasta. Jäätikkäästi. Oppiko siihen? Sen verran kiertämättä. Saavi tuota alkaa kirjoittamaan. Polttoainevihko. Hörpästäänpä vielä aikaa haavit ja katsotaan vähän tässä mitä tässä näkyy. Tää ei koskaan tiedä, jos jotta tarvii, niin tietää, että missä suunnalla sen kun näkee skylti. Tuolla on pykmaksi, jos haluaa taloa rakentaa. Okaappi on tuossa, en tiedä mikä. Aalsteeni oli tuossa vieressä. Sen Aalsteenin koneet oli muuten tuossa. Mitähän siinä oli? Niitä materiaalikoneitahan niitä oli tuossa. Ja pyöräkoneita tuossa kierrätyskeskuksessa. Ja minä tiedän, oliko ne murskatkin sitten saman lafkan vehkeen.
mennä vähän äkkiä, kun ei kettää tule. Viisanko ajaa tätä samaa reittiä? Käypi yöllä ajamassa sitten täällä jotta eri tietä, kun ei muita liikkujia on. Sehän se normaali tapa on. Alako illasta tai aamu yöllä tai yöllä käypi. Tuossa on kerkeen, kun minä kahtan, että tuo Malmi-auton kilometri. Paljonko tuossa on kilometri? Ei on niin. Ei siinä ollut kilometriä, vuosimalli 18, kun oli vuosimalli, vaan mikä se. Ei siinä tainnut kilometriä näkkiä. Ei muuta kuin takaisinpäin. No vähän zoomia isommalle. Näkkii vähän tarkemmin, näkkii mitä tuolta no. Kaivoksen kivikasa. Mistä ne piti mennä? Eikö täällä ne vielä oli risteys, mutta eikö se tässä ole? No niin, ja sieltä tuli joku jakotykki. Jakotykki tulee ja sitten tulee vanha piikkikello pemarikin. Se on ollut auringonpaistessa tuo pemari. Mikä tuo oli? 3.18, eikö mikä se tuo malli? 3.01 oliko? 3.11 vai 3.18, mitä ne oli nuo mallit? 3.01 kuitenkin oli lukema tuossa peräkantissa. En tiedä, en ole pemari-ihmisiä ollut koskaan, enkä tule olemaankaan. Minne nämä menee kaikki? Oi. No, helvetin miettii. Äkkivalintoja tekee tuon vaihekemin kanssa, niin se menee. Se ei tiedä, mitä se tekee. Tekeekö se mitään? Lompolo Östraik, Lompolo Itä. Eli tuo, nyt lähdetään luulen jää kohta. Siinä on eteenpäin, niin siinä on pikkusen kuule selekosta. Sillä ei varmasti ole isoja liikkeitä tuolla. Tämä on tietyllä tavalla semmoista vähän eksoottista maisemaa, kun se on tuo koivikko on tuommoista 10 metristä turreikkoa ja kuusetkaan ei ole kuin 15 metriä pitkiä tuossa kukaan. On tietenkin paikan semmoista oikeata tukkimännikkiä mutta ja kuusikkoa, mutta justiinsa tämmönen vaivas koivu maisema, niin onhan siinä vähän semmoista Lapin eksotiikkaa. Karua maisema. Uskaltaa laseittaa, kun nämä on avannulla. Ei niinkö hiekkaa itessään ole. On sitä perkele 4-8 millistä kiveä vaan levittää, kun on varmaan hyvä saatavuus on sillä kiviaineksella täällä. Tällä selekosella. LTHAP on tämä. Ja se oli LTHAP, mikä oli se. Ne valakaiset koukkuaatot, mitä minä sanoin, että kun menee monta, niin tuossa oli pakettiaatoja monta pihassa, missä oli se sama ruutulippukuvi. Siinä on Kiruna ja tuossa on ihan uusia rakennuksia kaikki tässä kulumassa, mitä on rakentaneet sen kaivoksen alta poosta. Siirtäneet. Nyt tultiin tähän samaan ympyrään takaisin.
Tästä me lähemmä kuule tuota... Luuleo Jukkasjärvi. Jukkasjärvellä on, jos tuota oikein eksotiikka lommaa haluaa ja sitten tuota rouva hyvinkin lämpimäksi ja kosteaksi, niin tuota, tai ei mielellään kosteaksi, kun se saattaa jäätyä sitten tavara. Jäähotelli on siellä Jukkasjärvellä. Mä ajettiin viime vaan toissa syksyisen oli. Ajettiin sieltä tuota puita siitä vastapäätä, lähettiin sitä kylätiin. Ja sitten siellä on mikä Eskange, vai mikä se on nimeltään se. Kylähän se varmaan on, niin siellä on tämä, onko se Euroopan avaruusjärjestön EA. Eikö se on? Eikö ESA? Eikö se ole se Euroopan avaruus, se juttu, niin tota, niillä on siellä tutkimuskeskus ja sitten sieltä on laukastu ihan raketteja, noita tutkimusraketteja. Pitää melkein tota googluttaa niitä. Kahtoo, mitä sieltä löytyy sieltä semmoista, mitä voi sulattaa vähän tekstin puolesta siitä näkyviin siitä raketin laukaisupaikasta. Siinä oli melkoinen liikenne, se oli meillä vielä melkoinen nousu oli siihen tielle, missä niitä mikä meni sinne avaruuskeskukselle, niin. Siinä piti kyllä vähän niinku tuurilla tulla. Jossa se hieko, olin kävijäni hiekottamassa pyöräkoneella sitä, mutta tota, se sattui, jos se oli, että se meni yhdellä ajolla jonkun lumisatteen jälkeen, niin silleäksi se hietikko tai se kivikko mursketta, niin taisi laittaa siihen. Niin. Se piti vähän niinku tuurilla tulla ja siellä oltiin niinku kaksi autoa siellä kävi kerralla, että tuota, ei yksistään ei taittu kukaan lähteä sinne, jos sattuu jotain. Niin. Toinen, jos pääsi hyvästi tielle, niin toinen jää odottamaan ja toppaamaan liikennettä siihen. Se piti niin kerralla tulla siihen. Siinä ei kestänyt edes kärryä. Ei se tainnut kärryäkään edes kestää jättää siihen vastaselle. Että auto olisi tiellä ollut, niin ei olisi lähtenyt liikenteeseen. Kyllä se oli sen verran tiukka se kiipeäminen siellä. Luulaa Tekniska Universiteetti. Sielläkö on tekninen yliopisto täällä. Tottaneet, jotta kalliotutkimushommia tekee. Geologihommia tai jotta semmoisia. En tiiä. Ja äkikseltään luulisiko kaivosteollisuutta. Monta kaivosta on tässä. Neljäkä tässä on, vaan viisi kaivosta, kun tässä on 40 kilometrin matkalla. Näitä LKAP:n kaivoksia, eli se on Luossavaara ja Kiruna ja... mikähän se on tuossa... välillä on vasemmalla puolella se... Perkele vasta sanoin kaverille siitä puhelimessa. Sitten on se Leveäniemi, kun se oli siellä lähellä Svappavaaraa. Ja sitten on vissiin jostain tuosta väliltä vielä lähtee joku pienempi tietty sinne, jos kunnolla kylttejä minkäänlaisia, niin sielläkin on joku kaivos ollut. Kaveri sanoi tuossa eilittää, että se oli rahtiaatolla hakenut noita joskus vuosia sitten, varmaan 10 vuotta sitten, niin kun ne kairaa niitä näytteitä kalliosta, eli niitä puulaatikoita, missä on niitä kairausnäytteitä, niin niitä oli sieltä käynyt hakemassa. Semmosta. Pitääpä tota alkaa rokettirollia kuuntelemaan ja nyt se tulee se Jukkasjärvistä. Katsotaanpa sen paikan nimi.
Siinä on Sleddogs Tours Ice Hotel, sillä on koiravaljakaan ajellua ja lokaalla paikallinen saamelaisravintola ja mikä on nuttisaami siinä, en tiedä mitä tarkoittaa. Ice Hotel, Esrange oli se paikan nimi. Siitä vasempaan. Ice Hotel, se ei mikäs? 5 minutes away lukee tuossa 5 minuutin päässä, eli ei montaa kilometriä ollut tuossa. Tulee se jäähotelli. Mittaan mökkijuhannusta ei kannata nyt tietenkään sinne haaveilla. Näin talavisaakaan tietenkin saattaa tuota käydä. En ole hintoja kahtanut, vaan luulen, että voi olla tähtitieteelliset per vuorokausi. Torstai aamuyötä. Puoli, eikö onko se edes torstai? Oo. Vartin yli 3 loppu taukoi. 2:30 rupesin kahvia keittelemään. Tässä ei keikkahommassa hirveästi oo tuota. Mikä tänne nyt tuli? Joo. Niin keikkahommassa niin hirveitä vapaa-aikoja oo, että kyllä joo. Se on aika työn täytteistä, että minä illalla puoli vartin yli 6 minä jään tauolle. Joo. Se on lähettävä, kun tiimat on tään. Eilen kävin 3 kertaa vein tuohon terminaan, taisin hakea paikalle, haketuspaikalle niitä puita ja sitten 4. kerkesin vielä tehdä päälle ja aija yli puolen välin niin vielä yli puolen matkaa niin kerkesi aija 4. kuormalla purkupaikkaa kohti. Siinä jää muutama minuuttia vaan 9 tuntia ajoaikaa, niin minä säästin viimeisen 10-tuntisen niin tälle päivälle, että jos sattuisi, että pääsisi kotiin asti sieltä. Tämä kuorma ja sitten 2 kertaa käydä hakemassa tuosta vielä. 2 kertaa käydä hakemassa vielä, joo. Nyt on 3:55 on kello. 16 on pakkasta. Eilen oli tosiaan hyvä keli ajia, kun 5-8 se vaihteli sitä pakkasta, niin tarvinnut jumppailla nosturia älyttömmin. Letkuhan siinä piti eilen aamulla ekaa kurmalla, niin vaihtaa meni tuon kääntäjän letku tuolta ylettimen päältä. Niin pannan viereen, pannasta 2 senttiä. Niin. Siitä tusahti öljyt pihaan. Otetaanpa piuhalle käydä purkamassa tuolla. Tuskin sillä kettää on nyt. Eihän se tuommoinen kierrätyskeskus niin salainen paikka ole, kun sehän on päivät on porutit selällään siellä, ihmiset tuvi tavaraan. Tämä kierrätys, kun mikä se on käsittelylaite. Laitos. Otter Winning Central, miten se, mikä se on suomen kielellä. En ole kahtonut tarkkaa käännöstä sinne.
Joku uudelleen, water winning. Joku uudelleen käyttökeskus, mikähän se voisi olla. Water winning, kierrätyskeskus. Water winning. Lukossahan sinne on tuota portit, vaan mulla on tosiaan avain alle. Ai kauhean. Tuli jo sikkästi nukkuun. Herätyksen panin päälle, niin 7:15 oli aikaa herätyksen. En varmasti, olisinkaan 5 minuuttia puhelinta sen asia, niin alkoi haukotuttamaan. Minä löysin puhelimen pois kourasta ja sammutin valot. Varmaan sammuu saman tien. Sitten puolilta önki kävi herreillä ja kävin tuota. Onko siinä? Ei siinä ole tuossa. Kuseilla ja katon, kun minä oli niin raatis keli, niin saatana 19 oli pakkasta. En tällä ole auto, ei tässä ole autoja parkissa. Oi. Helvetti, niin kauhea. Varmaan 10 sentin tommonen polanen pykälä tuossa kääntyy tähän pihalle. Sehän mittaa varmaan lyö siksi aikaa kiinni tuo veräjä, kun tuolla on purkamassa, että se ei tuota kukka hyökkää sinne. Eläpäkenkä tipu. Perkele, mulla pipo katosi jonnekin. Minä tein minne helvettiin, minä sen saan häväytetty. Sitä ei tarvitse toisen puolikkaan aukaisee vain niin. Siitä soppii kuluke. Onkohan tämä jäässä tämä lukko? Ei. Mä tietenkin niitä työlämpi onneen, kun tänne tuopikosta pitää käydä tuon verää jo laittamassa kiinni. No, on se kuitenkin joutuisampaa kuin se, että ootella, että se on aina auki. Auki tämä paikka. Pitääkö mulla ajaa tänne ihan reilusti, niin ei tarvi tuota. Menee varmasti tuo porttikin. No, se helvetti ihan monta kilometriä. Melko läheltä menee puskuri tuossa. Ei kestä enää jyrkempi olla. Annapa se siihen kiinni. Minne se meni? Ei jätetä mitta sattuman varraan, pannaan tuo lukko vielä siksi aikaa, ei toi niin iso. Iso homma on. Niin on pahan virallisesti sattuu joku. Näkyy sekuritaksen tuo. Tuo
kyltti olevan tuossa. Nää katsotaan, mikä tämä kulki. Hyi! Kylläpä osaa olla raitiskel. Heille täällä laittavat uusia noita keltaisia tähän, mitä on tuossa. Tuon toiselle vaakalle, mietin, onko se sitten joku lumikone tai joku tuota. Lumikone ne pukkinut siitä. Siitä otetaan kortti. 75 ja 200, sitä luokkaa se piti ollakin. On. Noin. Tähän on nyt, kato, kun tämä on vain yhden isännän puita ajetaan, niin tähän on tähän kortille on suoraan koodattu tuota isännän nimi tuohon. Tai myyjän nimi, että kenen puita nämä on. Niin nyt tietää tuota, kun nämä on tämmösiä niin spesiaalihommia tänne nämä ajotine. Niissä sama homma se on. Ja kun Jällivaarassa pannaan tuota, siihen naputellaan tuota eränumeroa. Jos useampia paikkoja ajetaan, niin silloin eränumero naputellaan. Mutta nyt kun vain yhtä isäntää ajetaan, niin täällä laatitaan näkkiä vain kortille suoraan se puuomistajan tuota, tai puumyyjän tuota nimi. Niin ne tietää sitten. Täällä ne ei pitkään remut viihy pihalla, niin tähän toivat tosiaan eilettä, jotta mitähän tavaraa ne tookkani muruskasivat. Saman tien pyöräkone työntää ne kanssa. Niin kuin tuossa ennen minun kaksi purkamaa kuorma, minä purin tuonne alemmas, kun ei tiennyt, että minne purkkaa, niin minä purin tuonne kontista, että minä puran tänne ylöspäin. Mä se eilen aamuna sanoi sitten se pyöräkoneen mies, kun oli tässä hommissa jo, niin minä, että purinko minä väärin tähän, että ei ne haittaa, vaikka sä oot siihen purkanut, niin, mutta tuota, puretaan nyt tuonne, että kun tähän tulee näitä koivuja nyt enämpi, niin se sopii tänne tuota paremmin sitten. Kun niillä on tosiaan semmonen ajettava mobiilimuruska on, niin liikuteltava sehän kaako-ohjaimella ajia tuolta koneen hitaasta sitä. Eikä se pitää siihen alkaa purkoa, mutta mulla on alkaa kahtelemaan lämpimimpiä kamppeita päälle tuossa. Tätä mä siitä tuota ketinkiä vähemmäksi. Täällä ei niin kylmää, 14 näytti tähän kun kurvasin. Missä se mulla se mikki on? Mennään vaan tuohon ulomaksi, että se ei tuolla puseran sisässä ole. Mikä takia kyllä? Heti tuntuu sun paljon mukavemmalta tämmönen 14 pakkanen kuin mitä oli tuo 19 tuolla. Nukkuin tuossa Svappavaarassa siinä, missä se on tuo se LKAP, mikä se on Leveänniemen kaivossa se on. Siinä tien toisella puolella siinä on tuo Kiiruna informaatiopiste, siinä on iso semmonen. Onko se kuin sorakenttä? Siinä on Kiiruna opastetaalle. Niin, siinähän oli kun nää verhot tempasin aakin. Pari malmiautoa oli nukkumassa. Tai ne malmiauto, ne ajia tuota. Ajiakohan ne autot tuota dolomiittia tuolta.
masungspyystä. Niitä oli pari siinä, joku keittiöaato, tanskalainen nuppiaato oli. Pari real-kolekkaa oli sitten. Saueri-aato, eikä mitään aina keltaiset kaniat tuli. Sauer siinä taitaa olla. Joo, kun se oli tosiaan, niin 230 mottia oli se arvio, että näitä on vaan. Minä vähän niin kyllä räknäilin, enpä minä niin kahtanut ole, kun minä olen järjestään kerännyt, kun näitä ei tarvinnut kahta eri erää, niin erotella. Niin. Minusta voi jotenkin tuntua, että se on vaan se maanomistajani ilmoittanut Ei vaan tämä, kun se on tämä energiavirma, kun se on ilmoittanut ne määrät, kun nämä on niin energiayhtiön omistuksessa ja nämä puut, niin sen 230, vaan minä sen epäilen, että olisiko se ollut toisen erän mottimäärä, vaan silloin se voisi täsmätä. Täsmätä, kun minähän ajoin, tämähän ei oo monesko tämä kuudes kuorma. Kuudes kuorma ja tämä niin ei ihan. Ja siellä vielä niin minä katsoin, että kyllä ne kahteen kuormaan ne menee, mitä siinä on jäljellä. Pistetään seuraavan vielä, kun aamulla tulee aikaisemmin. Runttaa semmosen vähän reilumman kuorman. Hyvä. Virkavallalta. Jaha. Vipu on kylmänä olkoon. Minä en tiedä, miksi se antaa tuolle. Paninko minä sen napin päälle? Vasemmalle kahvalle antaa kylmänä, niin missing level error. Käytetäänpä siitä vikatilakoodan korjaus päälle. Sitten sammutetaan ja laitetaan uudelleen päälle. Nyt siellä vilikkuu restart. Se on jännä, se mulla teki silloin se oma Ulfberg kansi. Joskus tuo, niin se tekee tämähän joskus, vaan se Eikö niin, mutta uudet. Se ei oo minä ollut, se johtuu ihan puhtaasti vaan kylmyydestä, nyt se ei kerennyt olla kuin mitähän se on, puoli tuntia, ei puolta tuntia, niin eihän se kerkeä lämmetä, että minä vaan ihan jääkylmiä kaikki nämä. Kahvatta. Semmoinenpä virittelen tuohon ikkunaan kiinni tuon kameran. No joo, kyllä me tässä ajo. Jonkun aikaa, no nyt se on mulla ainakin 50% on tuo nosturi, niin se liikkuu nyt sillä suhisemalla. Mulla on ihan vivut on täysillä. Tämä joutuu min liiku. Missä se on se entinen pinon nokka tai pinon tasaa tulle, niin mä saavin suunnalleen kattaneen. Nosto on vähän hittaan puolelleen.
Joo, mullahan eilettään tosiaan, oliko se kolmas kuorma, kun se oli, kun minä kävin tekemässä, niin sattui pikku, tai se mulla sattunut, mutta se oli niin itekseen sattunut, niin auennut tuo oikean puolin, vaan se oikean vivun tuo, missä tuo vipu on kiinni, tuo jalka tuossa, niin kun siinä on tommonen siipi, iso siipimutteri on, millä kiristetään nuo vivuntelinit, eli sä jätän niin mieleiseksi nuo kahvat, niin perkele, se on vissiin aijassa, kato, vari pyörinyt auki se siipimutteri, ja se oli muuttanut tämän vipuun niin eri asentoon mennyt, niin niihin näyttää, että en minä saa kuormaa päälle, että tuo meni tuo puomin lasku ja sitten kouran kääntö, niin tuntui, että en minä saa tuota asetettua enää sitä tuota vipua sille samalle asennolle, missä se ennen oli. Eikö nyt se meni 20, niin minä vielä sitten kun neljättä kuormaa, tätä kuormaa kun tein, niin vielä säätelin. Kyllä tämä nyt niin pitäisi olla, minun mielestä se on aika lähellä, ei tässä hirveä ero ole. No se oli, en minä saanut, se jotenkin kääntyi niin ihme asentoon tämä koko kahva, että tuntuu, ettei mikkäkään liike riitä, että heiluttaa tätä vippua. Se ei paljon muuttunut, mutta tarpeeksi vissiin, kun se meni päin tuota rinkkalaa se homma. Peruku pukkasi tuohon se pyöräkone kuskitun lumivalli. Joo, se on pienestä kiinni. Eihän se kusi on... Mitä nämä on nämä kahvat ollut samassa asennossa nyt? Nää on ollut niinkö... No silloin keväällä, kun aloin silloin 2 vuotta sitten keväällä ajamaan kanijalla, niin silloin on säätänyt nämä kahvat niinkö. Siitä asti ollut samassa asennossa. Nyt kun se muuttui toinen kahva, niin ei helekkari, se tuntui niin kyllä. Niin kyllä ouvolta, että... Ostellaanpa tässä nyt on. Niin on paniikki. Hiljaa hyvää tullut. Näköjään tuolla on meillä kotikulumilla on 2 astetta pakkasta ja illalla oli kuulemma 0 oli. Täällä on semmoinen kaahaa pakkana. Mutta minä olen täällähän, tämähän on oikeata Lappia, niin täällähän on kuullut ollakin kaahaa. Arktiset ilmastot. Meidän selekonehan ei, se on semmoista lelulappia. Kun ei edes napapiirin yläpuolella asu, kun siihen niin on piru 15 kilometriä matkaa. Minun pihalta. Joo. Onneksi oli vähän keveämpiä siinä nämä puut, mitä minä tähän nyt lastasin. Kun minä ajattelin, että jos nuo painaa älyttömästi nuo puut, niin... Tai minä että jos tämän kuorman puut painaa ihan älyttömästi, että niitä jää, että joutuu tavallaan niin puolihin nippua jättämään vaijaksi koko kuorman, niin... Niin silloin olisi ollut, että olisi 3 reissua vielä teetettänyt, mutta siinä on vielä yksi kokonainen pino on ja... Ei siinä minun mielestä ollut kuin se kaksi kuormaa juuri. Jos siinä ei vaan hangen sisässä ole tuota älyttömiä määriä. Piilossa sitä puuta.
nää suoraan puut, niin onpahan kaivinkoneen miehellä mukavampi ottaa, kun sillä oli semmonen materiaalikoora, semmonen leveä koora, millä pystyy vissiin mitään vain tuota ottamaan. Se oli melko töisevän näköistä, kun se noita koivuja eilettää syötti. Onpahan suorassa. Suomesta yksi ajaa, tai suomalainen auto on mikä ajaa tuohon. Mä en tiedä mistä se tuopi noita koivuja, mutta ajaa kuitenkin noita. Koivuja tänne. No, eikö se nyt se tippu? Eikä tässä käy mikään paniikki ole. Paniikki on siinä mielessä se ajaa, kun tämä on tunti hommana tämä ajaminen. Extra homma, hätäapu homma. Niinkö turha purossa, niin hätäapu homma ja mimmosia ne on. Mutta ei tänne kehtaa muutama 8, mitä näitä, jos vielä pari tulee, että 8 kuormaa kaikkia, niin kehtaa koko viikkoa, kun ne kannetaan ajat. Älyaika se helvempikin työnjohtaja jo, että tuota, miksi ei. Miksi ei puuli, kun joutui. Eihän se energiayhtiö varmaan miinukselle mene vaikka viikon ajan sieltä 8 kuormaa. Se on, ne saavat megawatteilta niin mahdottomia rahoja varmaan, että se ei. Jääpi vielä varmasti. Plussan puolelle. Oho, meni ohi. On mitään porukaa siihen malliin, että se joskus huomani kerran soittaa, että tulukaa ajaa. Ei kehtaa mitään rytöläjiä alkaa tekemään tänne. Niin tonne Jällivaaraan, kun ajettiin, kun siellä on aivan jumalattomat ne puuterminaalit, niin näille hakepuille. Siellä sitä näki vaikka minkälaista purkajaa. Tai ei, mutta näki, että oli purettu sillä meiningillä justiinsa, että näihin ei tarvitse meillä enää koskea. Sinnehän ajavat ihan vientiaatolla. Nehän ajoivat tuota. Yksi lastari oli purki, se purki meiltäkin niitä kuormaa, pari kuormaa se purki multakin kerran lastari siellä kun oli. En sano minkä yhtiön hommia ne oli, ne lastarihommat niillä, mutta tuota, joo, ne purkivat silloin kun se oli helvetinmoinen pakkanen. Sanotaan, tuu vaan lastari alle, ettei tarvitse itsellä purkkaa kahdella pakkasella.
Sen samaan firman lastari tietenkin metässä oli lastaamassa vientiautoja ja toinen oli sitten tullut porukamassa tullut haketerminaalissa, sitten haketusterminaalissa. Pannaan siihen semmonen sopivan matala tasainen laveripino tuohon, niin se on nätti seuraavalla tuossa. Ei tarvi maahan asti purukkaa. Ei toi hirveen korkea, se oli melko... Ei mikään pikkunen ollut se kone, ei se täällä se mahtaa nähdä. Taisi hallia ja eilettä iltapäivällä tuon vaakan toiselle puolelle, niin siellä oli vissiin. On ne konehallit, niin siellä sinne ajelutti sen muruskan, niin... Tuolla on mikä näkyy tuolla eessäpä tuo muruska, niin se on vissiin... Jonkun urakoitsijan vehkeet, kun se on tota... Näkyy nuo teipit olevan. Virman teipit. Etutyviisiä kun lähtee, niin kaatumaan. Pysyy tasallaan tuo pino, se tympää ottaa, se on 45 asteen kulmassa tuo pinon päälle. Aina sillä on tietenkin rototiltti siinä. Ja hän pystyy ottamaan, mutta on se mukavammin kuin se olisi vaan lappa. No ei hän tietenkään lappamalla pysty laittamaan, kun hän eilittää, niin se kourallisen laittaa ja se piti kouraa siinä päällä, että se ei tuota hyppää ne puut pois sieltä, että se lähtee niin imemään siihen murskaa sitä puuta. Äkkiä ne meni, mennä huitasi kuitenkin läpi minun kaksi kuormaa tuoretta havukuittua. Ne oli. No, nää jää heilumaan. Joo, se oli eilettäin melko tehokasta touhua se. Tässä, kun ne murskaa tähän keskelle laania, niin ihan kaiken mahdollisen, mitä ne tuopi sen rakennusjätettä sun muuta tuua, niin kuin puutavara rakennusjätettä, niin ne tuohon purkivat tuohon keskelle kenttä. Siinä oli murska oli tuossa ja se teki kauhean keon siihen pihalle tuota tavaraa ja pyöräkone otti tuli vain ja kaahamaan ja se työnsi tuonne halliin sitten niitä. Halliin työnsi suoraan, että ne ei kerennyt pitkään märääntymään siinä pihalla. Ja sama se oli, kun se tästä yhden kuorma se taisi niitä koivuja lyödä tästä suunnilleen läpi, niin se tähän, missä nyt kärry on, niin se tähän sillä muruskalla, johon nyt tähän kohtaan tuota, muruskasi ne puut ja se pyöräkone tuli ja oli muruskannut, niin se siitä vaan työnsi ja tuonne näkyykö se tuolla tuo hakekasa, missä se on tuolla, hakekasaako tuo muruskakasa. Sinne se työnteli se.
monta kertaa kahtoin jo tuota pätkää, että tuo pitää nostaa. Vielä käänsin tuon. Otan pois, niin se ei mihinkään. Mihinkään jää se. Joo, niin melko jäisiä. Muitenkin oli tuonne tippunut rungon päällekin, kun oli tuota auto hönkkii lämmintä. Oli melkoisia jääpalasia irron. Lähtee tankilla käymään vielä. No. No vaan siihen, että siihen jää sellainen mukava lovi, niin siihen on nätti purukka tuohonkin yksi kuorma. Niin paljon helpompi tuommoisen louveen puottaa, kun tarvitko nostella. No. Siitä mä ne lähti. Kaikki yhdessä koos. Siinä on töllöset on ilmassa ja mä tuon tuonne päähineeseen kiinni takaisin. Vähän takia noita tuommoisia jää, tämmösen saatana jääkameja oli tuo. Ottaa noita pois, kun eivät pirut lentele tuon ihmisten silmiin. Ja muuten niin puotella, kun tuosta kaupungin kuvetta ajelle, että ne eivät sotkee mun. Väylät, onko täällä hiekat jäässä? Jäätynyt minä kyllä pani. Ei, niin pahasti. Pikkusen on kohmettu. Toki tähän tuon tahtoo olla, kun
ottaa sieltä kasan keskeltä tuota hiekkaa, niin se on vähän kosteata. Syöpi vaan tuosta rullien päältä tuon hiekan pois ensimmäisenä. Jäämurkuloita. Eivät pöliisi. No joo, takavalotkaan ei oo tuota sotkeentuneet, kun ei sopikaan. Tuommoista vitiä vaan ollut tuo lumi. Kato, sehän ei tartu minnekään, pakkana. Hyvin lähtee joka paikassa tuo lumi nyt irti, kun pyhäaija oli hallissa tämä auto. On ollut kuiva keli koko ajan. No, siihenkö on jäätynyt tuolla. Vissiin. Tuo pakoputki tuossa on, niin se pakokaasu sen verran lämmittää, että se jäävyttää sitä kiinni tänne. Onko täällä mennyt tuota tyhjä? Eihän ole ollut pahasti. Pahasti. Nytpä ne on jäätikät otettu pois. No, painanko minä tuon? Menisikö tuo kengät jalassa tuonne tankkipaikalle asti niitä? No, läpi. Noin. Mitä täällä on tapahtunut? Mitä täällä on tapahtunut?
No niin, nyt. Matkaan, veli Hopea. Joo, pipo on löyty. Se oli eväskorissa juomapullon alla tuolla nurkassa. Kyllä minä pengon melko voimakkaasti. Minne helvettiin se voi joutua? Ei, se oli tuolla. Voi sanoa, että liian näkyvällä paikalla oli, kun se oli penkin vieressä oli tuo eväskoriin. Ei vaan sattunut silmiin. Totta tämä on oikein päin tämä kamera tässä telineessä. Käyn niin kuin kelekalla lähi, mulla oli se GoPro silloin. Ja minä otetaan GoProlla ensimmäistä kertaa niin ikinä niin moottorikelekka videoa. Ja se oli mulla siinä veen pitävässä kuoressa, tai siinä suojakoteilossa se kamera. Ja en niin ajatellut, nakkasin sinne vaan paikalle. Ja pari tuntia eilin kelekalle ja aina silloin tälle hyvissä paikoissa niin pistin vaan päälle kameran. Kuuntelin, että se piippaa ja kuvaa. Sitten kotiin tuli jo tietokoneelle sinne. Ne videopätkät, niin kaikissa näkyy vaan sininen ajotakki. Se oli väärinpäin mulla se kamera siellä vesitiivissä koteilussa. Pikkusen niin kuin harmitti, voin myöntää. Perkele, että mä oon niin ahasta. Joo, ensin pitää varmaan aukaista molemmat nuo veräjät. Että, oho. Täältä soppii ulos. Niin perkelen kappeet on paakalta lähteminen. Niin. Paakalta lähtö niin kaitanen tuossa. No, mitenpäin tämä on tämä avoin? No. Tästä se nyt tuo aika olla tuo lukko tuossa. Tämä oli vähän semmonen kuin siinä on tuo rooskeläppäkumi tuonne. Pitkä roskeläppä laitettu tuon alareon. Mutta tämä tästä lähtee liikenteeseen. Ei lähde, kun mulla on käsijarru päällä. Tääpä ihan mielenkiinnosta katsoa tuo vaakan lukematta, mikä se oli. Sekkat minun mielestä meni niin kuin pitikin. 49,58 minä. Tää oli tuossa kuitissa. 49,770. Ja siinä tukko 100. Mitä siinä tuli? 180 kiloa. 190 kiloa. Miten sä sanot? Ei paska pahakka. Tässä on ollut helppo säätä. Se on ollut 200 kilo hujakolla koko ajan. Joka kuormalla tuo vaaka. Nyt oli niinku toinen kuorma, että en niinku säätänyt minä, että
Lastataanpa nyt. Nyt se alkaa olla. Alkaa olla niinku vittu. Paljonko siinä tulee eroavaisuuksia? Se on 770 miinus. 580, 190 kiloa. Ne onko minä olen vaakalla laittanut siihen, yrittänyt tällätä 74. Tässä on 7386. 7396. Eiku 7496. 7300. Tietenkään ne vaakaukset ei oo, ne on mennyt. 7300. 7390. Ja ne on niinku vaakalla on laittanut, että ne on sitten tietenkin ne. Ei samoja vaakalukemia oo kaikkiin kuormiin tietenkään saanut. Mutta se on ollut se pari sataa killaa ollut se. Taasi 260 killaa olla iso on heittänyt se. Muissa vaakauksissa. Semmonen oli se. No mä tein, kerkeekö se tuo teli laskea, alas kääntyköhän tämä. Nostin poki ilmaan tuossa, kun oli niin semmoisessa vastaisessa auto. No joo, käymmepä sirklekoolla taas pasaa lyömässä täytteen. Miinus 13 näyttää pakkasta. Minä katson tuossa. Kun purin kuormaan, niin semmoisen pilviharson läpi kuun näkyyn, että menneekö se pilviä sitten. Kun se minun mielestä se piti loppuviikolle tulla tännekin, että se oli ihan muutama aste vaan pakkasta. Tuolta eilen kuulosti Kaalismaan suunnalla oleva illalla, kun olin arppiyhteydessä sinne, niin. Tästäkin pääsi suoraan, kun ajasi siihen keskustaan karttoja kahtelin. Tuossa ei kehtä lähteä ajelemaan kaupungin läpi tuosta. Niin, nolla keli oli siellä ja räntää veen sekaista töhmyrää sateella. Käydäänpä lyömässä pasaa täytteen, joo. Vähän Pepsi Maxia. Vähän Pepsi Maxia, vähän. Oho, pannia tulee YouTubelta, kun kuuluu vähän aikaa musiikki. No, miksi se taas miettii värkkää ja kuppa? Minä että minä paan kartan varalta päälle, että en eksy tuossa kaupungilla. Minä huitan sen nyt, kun on yöaika, niin tuosta. Taitaa paljon nopeampi olla tuosta mennä sinne tankille tuosta.
mikä Malmwegeni tämä oli, eli vanha kymppitieni. Centrumi. Oho. Jälleen Jeena mun fartti. Kielletty kuorma-autolta, mutta koskee läpiajo. Elikkä ei saa ajaa enää sinne toiselle puolelle kaupunkia tästä niinkö ennen aikaa on vissiin saa. Annin street foodti on tässä. Mitähän Annilla on street foodti? Varmaan jotta hodareita. Mikähän se oli se tie näistä? Se oli tuu. Maskin vägenihän se oli. Joo, otetaan muuten seuranta pois päältä. Se ei hypittu. Täällä joku taksikuski nukkuu tien laijassa. On nämä ihan saatana uusia rakennuksia tässä. Eli tämä on niinku sitä uutta kaupunkia. Minä tiedän mistä ne on. Mistä kohtaa ne, pitäisi ottaa karttaa ja katsoa, että mistä kohtaa ne on tuota siirtänyt näitä. Sitten jo, että missä nämä niin ennen on ollut. Nämä on ihan tuolla puolen tietä, niin kaikki ihan uusia rakennukset. Katohan siinä on sukunimi Kaima Volkkari, niin jäätynyt risteyksi. Joo, tämä on vähän helpompi tästä mennä, kuin mitä kiertä tulla tuolta toista kautta, mitä minä eilen aion. Nyt on se tietenkin, kun olisi ollut näin rauhallinen tämä liikenne, niin olisi käynyt se sellin mittarin kahtomassa tuossa viereisellä alun. Käydään sitten, jos tästä ei saa mitään. Kyllä se vissiin auki oli. Näkyy kortin. Sat in kortit. Mersulla ei ollut korkkeja hyllyssä. Yllättäen ei mitään ollut hyllyssä. Totta ne. Totta, ne alkoi jo tekemään sitä korttia. Ei mitto, pellaahan tuu vaan tuu vähän ylemmän näköön. Olikohan se ykkönen vaan kakkonen, kun minä pahan. Kakkonen on atpullut. Pysyisköhän se nytten tuu? Pani siihen ihan tuolle pikavaiholla letkun vaan. Päästä irti ja uuden pujotin vaan tuonne. Enkä hannu alakaan laittamaan siihen. Aukomo on minä, että tää perjantaina hallin pihalla laitellut. Saapi akkukonneilla ruualla pannat auki. Tarvii rääkkäpelillä alkaa punomaan. Ihan. Normaalia meikäläiselle. No jos maanantai aamuna menee, niin silloin on laittanut vituttaa kahtoa tuota koko viikon, kun roikkuu letkun päätty. Nääkö se sattuu puolessa välin viikkoa, niin menkää perjantaa.
mopoautolla, kun se joku duuniin tulee, vai onko tämä joku... Eikö tämä ole se Smartti, kun se on? Eikö se ole henkilöauto? Varmaan melko taloudellinen työauto tuommoinen, jos kaupunki ajaa vai ei. Tää on kaupungin alueella tässä asti. Pasan lyöpi täyttä, niin hän saa puoli vuotta ajaa lirrutella tässä. Oho. No, eipä se pitää varmaan käydä vielä tankilla ennen kuin... Tai kun se toi viimeisen kuorman tuon tänne, niin... Käydä kuitenkin tankilla. Tarvi enää tonne välille pysähdellä sitten, jos sattuu tai ajoo aika riittää, pääsee kotiin asti. Jos ei riitä, niin sitten käy Pajalassa. Pajalassa tankilla. Väärinpäin tietenkin. Mikä se on päiväs? 22/2. 4160. Eikö 169? 22. Nämä ne nollautuu äkki. 221 oli. Kiruna. Oi. Vaikka Suomen kansalainen on ja Suomen passi on pelkästään, niin en aja takkipään. Mikään ei ole niin ahistavaa kuin takkipäällä aihe. Hyi. Minä ajan samaa tietä pooskin, oli tästä niin nätti kulukkeen. Tarvit tuonne, kun sitä minä nyt ajan melkein tuolla, niin sinne silloin se palolaitos tulee, niin melkein saman verran ajan jo siellä niin väärää suuntaan, kuin mitä tästä ajan nyt tuonne iso ympyrä. Däkkiä, tässä kun däkkiäkin. Rengasliike tällä on ollut. Jaa, se tässä oli tämä saatana. Minä luulin, että se menee tuonne kaupunkiin. Tässä jo risteyksessä oli jo tuota koskeen läpi aijaa. No. Niin, se on ihan uusi tämä hotellikin, tämä Skandikki tässä. Onpa siistin näköinen. Tämä jää kyllä vähän vaivaamaan tämä Kiruna tänne. On kyllä tultavaa niinku uudemmankin kerran. Riko, otan nyt lakia, kun eipä tuon ensimmäinen kerta ole. Vasten lakia toimii. Annilla tietenkin niin pieni piha tuossa, että sinne ei sovi isolla.
Auto ei varmasti. Kirunassa muistaakseni käsitellään muuten nuo kameratalouppasakot. Tuleekohan ne kaikki Ruotsin? En, tulisiko ne kaikki? No ainakin kun minä ajon tuolla Luuleossa sillä omalla autolla tolouppaa, niin Kirunasta tuli se kirjekuori, missä oli tuota sakkolappu ja valokuva, että ole myönnätkö. Oli se sen näköinen kuva kyllä, että teki mieli sanoa, että en ole tuossa kuvassa. Oi helvetti, minkä näköinen kuva. Semmoinen. Minäpä lähden lasettelemaan ja pitäisi pimmässä kehtä tyhjiä kuvata, kun paljon nää on ja on mitä kahtoakaan. Niin. Suunnitellaanpa lisää.